jätkät kävi sillä Puola-reissulla, niin mitkä on fiilikset reissun jälkeen? Fiilistähän on hyvät siitä, että mä kävin jo kerran aikaisemmin ja johdatin sitten muu seuraavaisenne perässä mun puheilla siitä reissusta, mitä se on. Ja kyllä siitä hyvät fiilikset jäi, kun pääsi ekaa kertaa osallistumaan siihen. No kyllähän se oli semmoinen ihan niinku, se oli semmoinen eeppinen kokemus. Voi sanoa, että ei Jami niinku paljon valehoja, tietenkin kun pääsi itse vielä ajamaan siellä, niin olihan se semmoinen jotakin niinku, vähän semmoinen niinku kerran elämänsä kokemus. Ja siihen nyt tietenkin liittyy vielä, kun tuli sitten, se lähti vähän niinku mopo karkas käsistä niinku kaikessa, että tuli tämä auto silloin hankittua vielä ihan sitä varten. Se oli alun perin Jamin mielestä lähdetään tulla Suzukilla, tulla mun vihreällä Suzukilla. Tehdään se, mutta se olisi voinut olla vähän semmoinen homma, että saa tehtyä sinne. Pääasia oli, että oltaisiin päästy vaan osallistumaan. Niin, kyllä. Kokemusta, että se ei ole ihan ensimmäisenä vuosina ei lähdetä podiumisioista ajamaan. Kyllä. Mitkä oli reissun tavoitteet? No tavoitteena oli se, että me päästäisiin niinku ajamalla maaliin asti. Se oli niinku se ainut tavoite oikeastaan sille reissulle. Ei ollut minkäänlaisia tavoitteita siihen, että ei lähdetty mitään mitallisia tavoitteita. Koko kisa pystyttäisiin ajamaan niinku joka päivä lähdöstä maaliin. Se oli niinku ehkä se suuri tavoite ja löytää se reitti. Saatiin kanssa löytää sen lähdön jälkeen se maali, niin siinä se oli niinku se, mitä lähdettiin hakemaan tekana. Tuliko reissun aikana jotakin yllättäviä virheitä tai jotakin tämmöisiä, mitä olisi voinut ehkä jotenkin paremmin valmistautua? No joo ja ei. Vähän niitä on vaikea ennaltaehkäistä mitään, että tuon turbon irtoamisen kanssa oli ongelmia ja sitten vähän yliinnokkaasti ajettiin ja sitten se paloi ja se oli ehkä niinku semmoinen tekniikallinen virhe siinä, että sitten kyllähän kartaluvussa kävi virheitä ja sitä opeteltiin vielä, kun ei sitä ole missään päässyt niinku opiskelemaan, että se oli ihan opintomatkaa se kartaluvusta lähtien kaikki nuotit, kaikki oli uutta. Kyllä. Ja itselläkin tietenkin oli se, kun oli uutta ja innokasta, niin ei tahtonut millään malttaa. Niin olisi pitänyt vaan malttaa, että sitä tuli vaan polettua sitä, että nyt mennään, että joku meni ohi, niin tavallaan vähän niin kuin oli se suunta hukassa, sitten kun vielä joku puhalti ohi, niin sitä ei enää malttaa. Vaikka Jami yritti sanoa, että yritetään löytää, niin ei tuli muutaman kerran tuo myöntää virheen, että ei malttanut. Ja sittenhän joo, mentiin varmaan ohi hetkeksi, mutta hetken päästä ne sitten oli mennyt, kun oltiin aukassa, niin menoja. Montakohan kertaa siinä yhdelläkin pätkällä se mentiin ees taas sen yhden auton, varmaan 3 kertaa se ja oi kun me eksyttiin sitten niin pienen hättäilyn seurauksena. Semmoisia juttuja, minkäpä niille voi. Tuliko semmoisia tilanteita, mitkä ratkaisi sitten sijoituksen ja oletteko tyytyväisiä sijoitukseen? No tietenkin tuli se, eli yhdellä pätkällä jäätiin niin kuin, missä meillä palo, eli tuo lähti turbo niin irti, että se poltti johtosarjaa, niin se jäätiin välille. Siinäkin nyt tietenkin oli pikkusen semmoista yliyrittämistä, siinä oli yksi kisakumppani siinä, niin tuli polettua ihan tallapohjassa, niin se päästiin toki ohi, mutta kohta ne ajoi meistä ohi, kun paloi se johtosarja ja sitten saatiin maksimiaika sitten pätkästä, niin tavallaan sen jälkeen meillä ei ollut niin kärkipää aikoihin minkäänlaisia mahdollisuuksia. Se oli oikeastaan niin se suuri, mikä tiputti meitä sitten alemmas. Muuten oltaisiin varmaan oltu siinä 5-6 siellä ainakin. Tai jopa ehkä 4. No mikä teillä oli nyt sijoitus? Sijoitus meillä oli 7. Joo. Oletteko tyytyväisiä suoritukseen? Ehdottomasti. Se oli jo niin kuin suurin tavoite täytti siinä, että päästiin tosissaan ajamaan se kisa maaliin asti. Kyllä me ollaan ihan täysin tyytyväisiä siihen. Tällä kokemuksella ensimmäistä kertaa ja itse ensimmäistä kertaa tämmöisellä autolla niin ajoin mitään. Ja tätä kisatyyppiformaattia. Niin, kyllä. Sitä ei ole missään aikaisemmin ajettu. Ei. Se oli täysin ensikertainen eikä mitään sitä suunnittelua. Se suunnittelu on semmoinen, mitä olisi pitänyt harjoitella vähän. Mutta kun ei voi missään Suomessa harjoitella. Niin.